Satakunta median edustaja oli kokoontunut todistamaan Kimi Räikkösen virallista paluuta F1-varikolle. Kimi ja tallikaveri Ranskan Romain Grosjean paljastivat Lotuksen uuden E20-auton. Kimillehän tämä on tuttua puuhaa takavuosilta, ja paluun tekevä mestari tuntui viihtyvän 9 kauden aikana tutuiksi tulleissa ympyröissä. No ei se sen kummoisemmalta, että jotenkin aika lailla samat ihmiset kuin oli aikaisemminkin, että ja hauska. Tänään Räikkönen pääsi sääntöjen puitteissa hakemaan 100 kilometrin verran tuntumaa, mutta huomenna alkavat sitten viralliset testit. Nyt autoa pystyi oikeastaan arvioimaan vain ulkonäön perusteella. Se keulaa sen verran oudon näköinen, että se ehkä vielä suuremman huomioon, mutta ihan hyvältä, että tietenkin kohta sen näkee, kun päästään ajaa, että millainen se on, että sehän se ratkaisee, että ei sillä näyllä loppupeleissä ole hirveästi merkitystä, jos se on nopea auto, niin se on se, mikä siinä ratkaisee. Kimi odottaa siis innolla huomista ja sitä hetkeä, kun todellisuudessa nähdään, kuinka kovaa Lotuksella pääsee. Tämä on se aina mielenkiintoista uudella autolla päästä, että se on varmaan nyt yksi mielenkiintoisempi hetki koko vuodesta koko tiimille. Että siinä se yleensä näkee sammuntia, että millainen auto on ja millainen potentiaali on. Että jotenkin vähän vaikeampi sanoa, just kun ei ole muutaman vuotta ajanut, että säännöt on muuttunut, mutta eikä me saada ihan selvää huomisen aikana jo, että mihinkä suuntaan ollaan menossa. Avautuva takasiipi ja Pirelli-renkaat ovat muun muassa Kimille uusia asioita, mutta niitä ei mestari murehdi. No, vaikea sanoa, että tietenkään kukaan varmaan usko, että olisi mitään ongelmia ikinä itsellään, mutta voi olla, että ei ole mitään. Kimin lisäksi Heikki Kovalainen nähdään myös radalla huomenna ja ylihuomenna.